Tervetuloa Suomi TV:n seuraan. Tämä ohjelma on nimeltään Kohti uutisia. Jo hieman tutuksi tulleeseen tapaan tapaamme jälleen kaksi tunnettua kasvoa viihteen maailmasta, politiikasta tai urheilusta. Eilen vieraana olivat näyttelijä Tommi Korpela ja laulaja Annika Eklund. Ja jos nämä haastattelut jäivät näkemättä, ne voi katsoa uudelleen netistä. Osoite on suomitv.fi. Tänään mukana on muun muassa 69 Icen keulahahmo Jyrki 69. Hän edustaa yhtyettä, joka on Rasmuksen, Himin, Nightwishin tavalla yksi tunnetuimpia suomalaisyhtyeitä maailmalla. Ja tämä mies on muuten myös UNICEFin hyvän tahdon lähettiläs. Kuulemme muun muassa hänen mietteitä laittomasta musiikkilataamisesta. Tapasimme hänet ennen Helsingin keikkaa. The 69 Ice-yhtyeen laulaja Jyrki 69 on tullut tunnetuksi vahvoista mielipiteistään, olkoot kyse musiikista tai vaikkapa laittomasta musiikin latauksesta. Mutta ennen kuin tässä jutussa medetään niin pitkälle, pohditaan hetki yhtyeen nykyolemusta. Tiedätkö, jos sä oot joskus nähnyt 69 Icen livenä, niin sä tiedät, että se rumpali huitoo siellä vähän eri lailla ja vähän vauhdikkaammin kuin moni muu. Mutta se ei välttämättä ole kuullut siitä musasta. Ja nyt nimenomaan amerikkalainen tuottaja oli sellainen, jonka mielestä rummut ja laulu on tärkeintä, kun tehdään tämmöistä old school hyvää rock'n'roll-levyä. Niin sitten nyt, kun sä pistät tuon levyn soimaan, niin kyllä jytää ja sä niin kuin rupeat näkemään sen rumpalin huitovan siellä kanssa. Et se on semmoinen, niin kuin, joka on ainakin rockimpi elementti. Ja sitten taas toisaalta toinen asia on se, että siinä on enemmän tämmöistä rankempaa kitarointia. Eli meillä on aiemmin, kun ollaan tehty 10 vuotta, tehtiin Johnny Lee Michaelsin kanssa levyjä, niin Johnny Lee Michaels oli ikään kuin kuudes jäsen, joka soitti sitten kaikki koskettimet ja teki kaikki ohjelmoinnit ja tämmöiset ratkaisut sinne. Nyt meillä ei ole tätä kuudetta jäsentä siinä mukana, eli nyt niin kuin koko levy lepää pelkästään 5 69 Ice-jäsenen harteilla. Ja se oli myös tämän tuottajan, kalifornialaisen Matt Hydin ajatus, että nyt, niin kuin, nyt te yksin teette sen levyn. Ja hyvin lepää.